Tänään on maanantai, elokuun 25. päivä 1997 ja haastateltavana täällä Jatsopop-arkistossa on Jarmo Savolainen. Tervetuloa. Kiitos paljon. No, aloitetaan ihan noissa perusjutuilla, että kerro missä ja milloin olet syntynyt ja onko perheessä mitään semmoista musiikkitaustaa niin vanhempien puolelta? Joo, syntynyt 61 Iisalmessa ja perheessä on hyvinkin voimakkaasti niin tuosta tai suvussa musiikkiin puolta, että se on silloin aina ollut muusikoita niin jossakin osoitteessa, sedissä ja tädessä, lähinnä mun äidin puolelta. Äidin puolelta, joo. Joo. Ja äiti itse niin on hyvin tommonen, ei niinkään ammattilainen, mutta kuitenkin sellainen puoli ammattilainen, että niin tehnyt tommosen kotiäidin ohessa, niin opettanut pianoa ja tommonen kuoroaktiivi sekä laulamisessa että johtamisessa. Ja joo. Tuolta viisi, että se on semmoinen luonnollinen asia kotiympäristössä toi. Joo. Aina siellä jotain soi. Joo. No minkäs ikäisenä sä itse rupesit sitten soittamaan? No silleen aktiivisesti ensin hanttiin pantua, niin tietenkin. Niin 9-vuotiaana mä innostuin silleen sit niinku oikein tosissani. Joo. Asiasta. Mutta olit sä aikaisemmin kuitenkin jo soittanut? Joo, silleen, että niinku mä tykkäsin niinku improvisoida, että se oli se juttu. Mä haluan opetella nuotteja, että se oli mulle semmoinen asia, että musta se oli joku semmoinen, mä luulin, että se oli vaan sitä, että koska äiti halusi opettaa, niin se vihvan äidille hantti. Niin. Joku tämmöinen juttu. Mutta 9-vuotiaana sitten innostuit itsekin asiasta. Joo, tai silleen, että niinku mä löysin, että se nuotin lukeminen ei ole niin ihmeellinen asia, niin sitten mä ruvasin kantaa kirjastosta kotiin nuotteja. No, soitin kaikki, mikä kotona oli, niin loppuun. Niin vaan katsoin, mitä on kirjoitettu. Joo. Niin se oli semmoista peliä sitten. Sitten mä ruvisin käymään kanssa mun tunneilla. Mut et äidissä. En äidin, koska niinku se huomasi, että se on parempi. Se, joo, se joku parempi, toinen. Että vähän ulkopuolelle. Niin, koska siihen tulee kaikkia niitä muita juttuja mukaan. Joo. Sitten jos menee tunnille lentokirjan luokse, niin se on, sitä ehkä kuuntelee vähän enemmän. Joo, he tulee tunnollisemmin tehtyä tehtävät. Ja. Niin. Joo. No eli 9-vuotiaana sä rupesit käymään pianotunneilla. Joo. Sitten. Siirreissä musiikkiopistossa. Joo. No, missä vaiheessa sulle tuli jatsu kuvioihin? No mitenköhän mä sanoisin, se on jotenkin semmoista 11. Mä luulisin, mä olin 11-12, kun mä kuulin mun vanhemmin veli, sillä oli kaiken maailman levyjä. Siihen asti mä kuuntelin paljon rock- ja pop-musiikkia. Joo. Ja sitten alkoi ilmaantua semmosia 70-luvun alkupuolen hittilevyjä, kuin jotakin Jaredin Facing You tai Solopianon levyjä, Korean Return to Forever ja tämmösiä, näin voisi näkyä kotona, ja sitten Miles Davisin sähkölevyjä, niin ruusin kuuntelemaan niitä, ja ne kiinnosti kovasti. Joo. Ja niin yritin itse niitä sitten kopsaa, koska niin kuin kukaan kaveripiiristä ei harrastanut tuommoista musiikkia, että se oli sitten kaikki ne bändikuvat oli niin kuin rock. Joo. Pohjaisia, ja ei kukaan oikein ollut innostunut tuommoisesta, mutta mä sitten koitin itse raapia korvakuulta ylös. Joo, että kirjoitit kuuntelemalla. Niin. Joo. Et silleen on tavallaan niin itse opiskelemalla. Joo. Aloitin niin kuin tuon jatsopuolen. Joo. Noin. Miten sun vanhemmat suhtautuivat tähän musiikkiharrastukseen? Tietysti hyvin kannustavasti. Joo, koska niin kuin mun varsinkin äiti, jos itse halunnut olla muusikko aikana, niin siihen maailman aikaan, kun hän oli nuori, niin se ei ollut naiselle niin suotavaa, että siinä oli tullut konfliktia sitten hänen kotonaan, niin sitten se vaan toivoisi, että jos joku lapsista on niin kuin aikoo ammatikseen muusikoksi, niin kaikki tuki. Joo. Myös isäs puolelta oli tukea. Joo, koska niin kuin ei se mitään, että se on just semmoinen luonnollinen asia. Joo. No, sä kävit kuitenkin, kävit musiikkiopistoja ja kävit kouluun. Kävin joo. Sitten vaihdoin maisemaa sitten tuossa niin lukioon mennessä, että mä pyrin tuonne Kuopion musiikkilukioon ja sitten muutin Kuopioon. Joo. Ja saman tien aloin käymään sitten Kuopion konsista. Joo. Elikkä noin 15-16 vuosina. 16. Joo. Ja sitten siinä vaiheessa alkoi jo tulla noin bändikuviot muuttuu silleen, että Kuopio on vähän isompi paikka, niin sinne törmäsin näihin Tegmanin veriksiin ja Petterssoneihin ja tämmöisiin tyyppeihin. Joo. Ja
mä sitä aloin heilua niiden kanssa. Alkoi tuoda tuollaisia niin jo niin oikeita bändikuvioita, että jollain jotakin jo kansallistakin merkitystä silleen, että joo. Keikko olisi eri puolella ja tuota, TV:tä ja kaikkea tämmöistä näin. Joo. Muistatko, mikä sun ihan ensimmäinen keikka on missä ja ketä teitä soitti siinä? Ensimmäinen keikka? Niin. Siis niinku bändikeikka. Bändikeikka. Mä muistan, se oli Iisalmessa sikäläinen bändi, mikä mulla silloin oli. Niin, että se oli vielä kuitenkin niin nuorena? Joo, se oli varmaan vuonna 76 mä veikkaisin. Joo. Joo. Joo, 76 mä luulin. Sitten mä olin 15-vuotiaana. Joo. Silleen, että niin kuin kunnon bändikeikka. Joo. Ketäs teitä soitti? Onks vielä muita muusikoita? En mä usko, kuka heistä on niinku silleen ammattilainen. Joo. Niin. En mä ainakaan törmännyt muuta kuin ihan privaatisti joskus. Joo. No sitten, kun sä tulit Kuopioon, niin siellä alkoi näitä bändikuvioita kanssa tulla. Joo. Niin se oli sit sitä, että niin tosiaan näiden tämän Petri Petterssonin tausta bändissä oli semmonen runo levy meininki silloin tuon, just niin toi Tehmonin Pekka oli tehnyt niin biisejä aika paljon. Ja, joo. Niin, sen puitteissa oli. Ja sitten tämä toinen bändi, mikä oli tämä Finn Forest, niin mä soitin sitten kanssa siinä. Joo. Ja sitten samaan aikaan tämäkin Konsista, jossa sitten oli tietenkin hirveä flydis opettajan kanssa siitä, että niin se oli sitä mieltä, että mun pitäisi keskittyä klassiseen pelkästään. Joo. Ja se sitten ei käynyt päinsä, niin sit mä lopetin sitten tuossa 17-vuotiaana tuon klassisen opiskelu ja muutin sitten saman tien Helsinkiin. Niin, että sä et käynyt siellä sitä lukiotakaan loppuun? Mä teintin sen loppuun. Sä teintit? Keskeytin sen niin puolessa välissä. Joo. Toka luokkaa joululta. Joo. Koska niin siinä vaiheessa mä älysin onneksi sen tehdä, mitä mun konsisopettaja suositteli. Että sun pitäisi, jos hän sanoi, että sun pitäisi erota koulussa, että se on ihan haskausta. Jos sä pystyt tekemään sen, niin että nyt sun pitäisi keskittyä treenaamiseen. Joo. Paljonko sä yleensä treenasit silloin nuorempana? En mä muista silleen, niin kun mä koskaan semmoinen kellotreenaaja ollut. Että Et vähän fiiliksillä. Niin tai silleen, että siis en mä ole tyytyväinen siitä, että jos mä katsoin kelloa, että mä oon treenannut tänään 6 tuntia. Vaan niin kuin, että se on enemmänkin ollut sillä tavalla, että on joku asia työala, että treenannut sen asian kuntoon, se on sitten kestänyt X tuntia. Joo. Mutta kuitenkin miltei päivittäin? No kyllä, joka päivä. Joo. Yhtä aikaa se oli aika heviä. Joo. Että niin sitä heräs aamulla 8:00. Ja 9:00 aloittaa treenaamista. Joo. Se on ihan tosiaan koko päivän toimista puhuttu. Joo. No kun sanoit, että sä tulit sitten Helsinkiin tänne, niin tulit sä opiskelemaan? No en, silloin mä en tullut opiskelemaan, koska siinä vaiheessa mä oikeastaan tulin vaan asua tänne, koska sitten oli tullut jo muita soittokavereita. Oli ilmaantunut just tämmösiä niin kuin Ranukuläin, joka voisi sanoa jotakin Keskisen Heikki. Joo. Joka taas sitten soitti semmoisessa yhteydessä kuin Blue Train, joka oli semmoinen niin jatsiyhtiö. Joo. Hienolaista kotosi olevia kavereita, josta sitten on aika monetkin jäänyt niin kuin musiikkikehiin sillä tavalla, että siellä oli niin kuin edellä mainittu Heikki ja sitten Tuovisen Jukka, toinen fonisti. Joo. Ja toi Suosainen Klauskin soitti siinä ajoittain rumpuja kesäisin, kun se oli silloin jo Jenkeissä. Niin, se oli silloin siinä porukassa. Ja mä voisin niinku soittaa sitten niinku ihan oikeita jatsia siis niinku heidän kanssa. Et niinku tuommoista 56 tuntia hard poppia, että se oli niinku joo. Tavallaan niinku se tiketti, millä se bändi niinku toimi. Joo. Noin. No kun sä muutit kotoa pois, niin mites hommasit sä sitten jo itsellesi pianon heti? En mä silloin hommannut, kun mä asuin niin ihmeellisissä olosuhteissa, ensi hätään siellä Kuopiossa, että se oli niin alivuokralais kämppä, että ei mulla ollut mitään mahdollisuutta. Mutta onneksi siellä koulussa, se musiikin lukiossa oli mahdollisuus treenaa sitten niin, konsiksessa. Joo. Että niin se ei nyt sinänsä ollut mikään ongelma muuta kuin se, että ei se käynyt sitten kuin nukkumassa siellä se paikassa. Niin joo. Että se oli semmoista pyörimistä. Joo. Entä sitten, kun sä tulit tänne Helsinkiin? No,
silloinkaan mulla ei ollut itse asiassa, silloin treenasin vuoden ajan itse asiassa Fender Rhodesilla, mulla oli semmonen piano olemassa, että mä soitin sähköpianoa ihan niinku sillä treenausinstrumenttinakin. Joo. Joo, siinä vaiheessa ei ollut ollenkaan pianoa. Joo, että oli vaan tää sähköpiano. Joo. Joo. No missä vaiheessa sitten hommasit pianon? Missä vaiheessa mä hommasinkaan? Mä tulin 82 Bostonista pois, niin jossain vaiheessa 83 vuokrasin ensiksi pianotreenikämpöä ja sitten mä hoitin sen himaa sitten. Joo. Niin, eli sä olit sitten jossain vaiheessa jenkeissäkin. Joo. Tai oikeastaan siinä vaiheessa, kun mä läksin Kuopiosta pois tänne Helsinkiin, mä tiesin jo, että mä oon menossa niin kuin vuoden päästä sinne Bostoniin. Että se oli mun pidempi aikainen suunnitelma jo ollut. Ja mä olin hakenut sinne jo silloin kesällä ja saanut tietää, että mut on niin hyväksytty sinne niin kuin jo vuoden päästä. Joo. Että niin kuin tavallaan se ihan selkeä plaani. Joo. Olemassa ja sit mä läksin sinne 80. Itse asiassa päivällä ja 17 vuotta sitten mä tänään huomasin, mä mietin, että mistä tämä päivä on tuttu. Koska se viides jäi mieleen. Joo. Se oli aika monen hyppy siinä vaiheessa 19-vuotiaalle. No on. Tuntenut. Mä tunsin ainoastaan sen Klaus Ruonsaaren. Joo. Jenkeistä ja satunnaista pari muusikkoa, mutta en ketään muuta. Joo. Ja ikinä käynyt, että se oli aika hurja fiilis meidän koneeseen. Tästä on. No sit sä kuitenkin menit ja olit pari vuotta siellä. Olin pari vuotta siellä, joo. Joo. Ja sait paljon kaiken näköistä uutta oppia. Joo, se oli hirveän hyvä, niin varsinkin soittomielessä. Että itse asiassa se oli just niin kuin mä ajattelinkin, että se koulu oli tavallaan niin kuin sivuseikka siinä. Että vaikka siinä tietysti kun ihme fiilis, kun jenkessään koulun käytiin kallista ja sitten joutui ottaa lainoja ja tälleen näin. Mutta sitten kuitenkaan ei ollut niin kuin käymässä koulu oikeassa. Totta kai mä kävin tunneilla ja opiskelin, mutta se idea oli se, että siellä on niin paljon hyviä soittajia, joiden kanssa mä toivoisin pääsevän niin soittamaan ja näin sitten kävikin. Joo. Niin, mutta siellä sivussa mä saan oikein hyvää opetusta niin kuin varsinkin sovittamisesta. Joo. Ja jossakin tietyllä tyypillä myöskin säveltämisestä. Joo. No sä oot ilmeisesti sitten säveltänyt ja sovittanutkin paljon. No oon mä jonkun verran tehnyt näköjään vuosien varrella, että niin kuin vaikka se tuntuu, että sitä on niin laiska, mutta kyllä noita on tullut muutama levy ja kaikenlaisia muita juttuja, että se, niin kuin, mitä on tehnyt sitten, niin esimerkiksi kirjoittanut big bandeja tai sitten kirjoittanut niin jotain teatterimusiikkia, elokuvamusiikkia ja tämmöistä. Niin, että sä oot semmoistakin tehnyt? Joo. Että niin, et niitä on sitten aina ollut silloin täällä ja sitten kuitenkin vuodet vieri, niin se kasantuu sitten. No sä tykkäät siitä säveltämisestä kuitenkin. On se joo, siis se on tietysti mielessä semmonen hermojen raastava puuha, että joskus se on helppoa, joskus se on ihan hirveellä. Ei meinaa millään tulla. Tässä kun jää jumiin johonkin ideaan, josta pääsee yli eikä ympäri ja sitten pyöritellä niitä, mutta yleensä se menee sitten ajan kanssa. Tavallaan se on, mä yritän tehdä yleensä sillä tavalla, että mä en jää tuijottaa niinku yhteen asiaan, että mä teen rinnan niinku useampia asioita. Joo. Ne tavallaan niin kuin saattaa ruokkia toisiaan, että niin kuin se, kun mä ajattelen toista ideaa, niin se antaakin idean siihen toiseen asiaan. Joo. Saattaa olla näin, käydä niin onnellisesti. Niin, joskus se on tosiaan kauhean kiva ja sitten se on, niin kuin sanoisin, että se on yksi osa niin kuin minkälaisen muusikkoutta. Että niin kuin en mä pysty olemaan pelkkä soittaja. Joo. Eikä myöskään pysty olemaan pelkkä säveltäjä. Joo. Rintarinnan. Joo. Onko sulla paljon, kun sä oot levyjä tehnyt useampia, ja onko sulla tämmösiä radio- ja tv-esiintymisiä ollut? On niitä ollut kyllä aika lailla, että miten mä sanoisin, vaikea sano määrää, mutta niin kuin, kyllä nyt joka vuosi on. Joo. Sekä Suomessa että sitten jonkun verran ulkomailla, käy keikolla, niin kuuluu sitten usein radioita ja tämmöistä. Joo. Joskus telkkari. Oot sä opettanut koskaan? Oon. Itse asiassa joo. Ja paraikaakin. Mä en ole päätoiminen, mutta sivutoimisesti opetin tuolla Siviksen jatso-osastolla. Aha. Että mä oon siellä pyörinyt semmosen niinku tosiaan niinku hyvin pienimuotoisesti silleen, että mun tuntimäärät aika minimaalisia, mutta kuitenkin sillä, että mä oon ollut siellä
siellä oli niin kuin mukana kymmenkunta vuotta. Muistaakseni 86 kohan mä aloin pitää niin kuin yhtä oppilasta, mutta joka oli niin kuin Sibiksen. Joo. Tai mä sain palkan siitä Sibikseltä. Joo. Mut niin tota... Ja sitten mä olin Ogerissa itse asiassa silloin se vuosi joo, kun mä tulin tota Amerikasta pois, niin silloin mä olinkin itse asiassa päätoiminen, hyvä kun tuli puheeksi, niin kun puhutaan SOPA 8283, joo. Se vuosi, niin mä olin tota 16 tunnilla, mikä oli päätoiminen, niin Ogerissa. Ogerissa. Yhden vuoden, joo. Joo. Pianosoittoa opettavassa. Pianosoittoa, se oli pelkästään pianosoittoa. Joo. Joo. No entäs nyt sitten tuolla Sibiksessä, onko sulla jo? Nyt se on niin tota, silleen, että se on, tänä vuonna tulee olemaan niin tota kahta asiaa, että pianosoittoa ja sitten harmonia. Joo. Siis tommosia tuntitunteja. Joo. Sitä mä oon tehnyt nyt 5 vuotta. 91 alkaa, 6 vuotta. Joo. Harmonia. No, tota, kun sä olit siellä Jenkeissä, niin tota, siellä sä ilmeisesti soitit aika paljon paikallisten muusikkojen kanssa, mutta oletko sä muuten tota esiintynyt ulkomailla paljon? No kohtuullisesti. Kyllä sitten niin joka vuosi tulee jotain tehtyä. Et niin, kyllä sanotaan niin kuin Euroopan maista olen soittanut varmaan niin tota, aika suurimmassa osassa. Tietysti maita on nykyään niin hirveästi. Mm. Mut niin varmaan se 10-15 maassa niin kaiken kaikkiaan niin on tullut soittu. Eri kokoonpanojen kanssa. Eri kokoonpanojen kanssa. Tänä kesänä esimerkiksi tulee mieleen viimeksi niin Italiassa. Joo. Oli semmoisen leiriyhteydessä silloin ne keikkoja sitten. Millaisella kokoonpanolla sä nyt tällä hetkellä soittat? No, vai onko sulla useampia? No, mulla on pari kokoonpanoa, siis omia. Joo. Niin, tota, nyt mä just oon tekemässä tällä viikolla levyä, uutta omaa levyä, niin jota mä oon semmoisen kokoonpanon kanssa, kun oon koettanut pitää niin tommosena niin kansainvälisenä bändinä, että siinä on niin ulkomaalaisista toi Tim Higgins Jenkeistä soittamassa trumpettia. Joo. Sitten bassossa on Ruotsissa toi Andris Jormin. Joo. Ja sitten toi Suomesta on toi Soni Heinilä soittamassa fonia. Joo. Ja sitten toi Markku Ouneskari rumpu, että semmoinen kvintetti. Joo, ja sinä pianoista. Ja mä pianoa, joo. Me tehdään tuossa viikonloppuna äänityksen sisään ja tota, se tulee sitten ulos semmoiset sitten niinku maailmanlaajuisesti, niin tämä, mitä mä tein on edellisenkin sama firma. Joo. Niin tuossa 2 vuotta sitten niin tuli ulos. Joo, oliko se samalla kokoonpanolla? Se oli eri kokoonpano. Silloin siinä oli toi Sony oli mukana ja samoin Tim, mutta tota, silloin me äänitettiin se New Yorkissa, niin siinä oli enemmän sikäläisiä muusikkoja. Joo. Siinä oli Billy Hart rummuissa ja Ron McClure bassossa ja sitten vielä tota, toi Dave Liebman soittaa sopransaksamalla. Joo. Että vähän tämmöisiä kansainvälisiä projekteja. Niin, joo, silloin kyllä niitä, se on tässä kuhassa, niin se on loppujen lopuksi ne ympyrät on aika pienet. Niin. Että niin sanotaan, että jos, tai se on semmoinen indikaattori, että huomaa, että eikä itse kiivennyt niin jollekin tasolle, niin tota se, että sä pyörit niiden tyyppien kanssa, jotta sä oot kuunnellut. Niin. Niin sitten yhtäkkiä se onkin silleen, että sä saatkin soittaa niiden kanssa. Tota, se on aika nopeasti niin tietää sitten, että kuka on kukaan. Joo. Että se puhuu toisistaan niin silleen, että sille, sekä hyvä että paha, mutta niin kuin se varsinkin se hyvä, se kuulee sitten yleensä, että hei, ootko kuullut. Siellä on, siinä maassa esimerkiksi, niin että se on tosi hyvä, että niin, tota, tämmöistä puhutaan. Sitten se tulee nyt tietosoittaa. Joo. Ja jaha, sen kanssa pitäisi ruveta soittamaan. Niin, tai siis että se olisi kiva, että niin. Tietää, että niin, tuo on hyvä. Joo. No sä oot ilmeisesti aika paljon näitä kotimaisia festareita sitten kanssa kiertänyt. Ootko? No kyllä. Niitä on vuosien varrella tullut varmaan, niin kuin, en mä osaa sanoa sillä tavalla, mitä ei olisi soittanut jossakin kokoonpanosta, joko ollut rivimiehenä tai sitten niin oman bändin kanssa. Joo. Nykyään niitä on niin paljon, että tota, jos muistat mitä kaikkea on, mutta sanotaan just nyt mitä on näitä tärkeimpiä olemassa, niin kyllä on tullut soittu jossain vaiheessa. Joo. Tota noin, sulla on ilmeisesti riittänyt töitä aina. Kivin. No, täytyy olla kiitollinen sillä, että tota, että tietysti se menee soittajalla sillä, että se on sitä autoliikettä, että
välillä huonommin, välillä paremmin, mutta tota, jos sanotaan ajattelee niin kuin vuositasolla, niin, niin kyllä se on aika okei ollut. Joo. Aina, että tota, kokoonpanot vaihtuu ja välillä saattaa olla semmoista suotuvaihetta ja tämmöistä, näin sitten on ihan järjen kiirettä, niin, tota, niin se yleensä menee, niin sitten kasaantuu samaan ajankohtaan. No näinhän se yleensä on. Tekemisiä tehty, niin kuin tota, sit sitä on. Ja tiettyihin vuoden aikoihin, mutta niin, tota, kyllä se on kiitollinen. Joo. Miten sun mielestä noin keikkapalkkiot on? Ootko niihin tyytyväinen? No en kyllä ollenkaan. Se on, niin, tota, se on menossa vaan huonompaan suuntaan. Tämä on ikään kuin yleismaailmallinen ilmiö. Että se, tota, se on todella kammottavaa. Se niin, johtuu pitkälläkaan siitä, että on olemassa semmoista. Ei ole sinänsä mikään paha, että en mä tässä ole tuomitsemassa, kuka saisi soittaa ja kuka ei, mutta niin kuin sanotaan, että tämmöiset niin amatööritasolla lähentelevät muusikot, niin tota, jos saattaa olla joku toinen duuni, niin tekee tavallaan tilanteen hyvin vaikeaksi, koska niin kuin välttämättä joku tuommoinen klubijärkkäri, ja usein festivaalijärkkäri, ei itse asiassa erota, mikä on hyvä ja mikä on keskinkertaisesti soittoa, niin saattaa buukkaa tämmöisiä keskinkertaisia akteja, niin semmoisilla hinnoilla, jotka on niinku ihan todellakin, siis ei mitään, niin kun sä ajattelet, että ammattilainen siitä niinku hyvätasoista työstä niinku tarvitsisi tai pyytää. Ja, tota, yleensä ne pyynnötkään ei ole mitään niinku hirveä, ne on pysynyt suurin piirtein samana viimeiset 15 vuotta, mitä mä oltaisin bisneksessä, mikä on aika ihmeellinen ilmiö ja jopa alkanut tippuukin tässä viime aikoina. Ja se johtuu pitkälle tommosesta ja sitten siitä, että ihmiset on ruvennut kanssa soittaa oviliksoilla, mikä on myös semmoinen niin hyvin kaksiteräinen miekka. Että totta kai jos bändi vetää, niin saat hyvin rahaa, mutta sanotaan tuossa klubeissa, jossa tulee seinä vastaan ihan siinäkin mahu, niin kun jotakin 100-150 ihmistä maksimissaan, niin tota, ei se, jos on viisihenkinen bändi esimerkiksi, niin se lipuhinnan pitää olla ihan järjetä. Niin joo, ja sitten ei taas tule porukkaa. Sitten ei tule porukkaa, ja sitten tietenkin, niin kuin on nähty, niin nämä klubit, niin tota, jos ne näkee, että bändit vetää, niin ei ne sitten halua näistä oviliksia antaa pelkästään bändille, vaan alkaa muuttaa sitä säännöksiä, että ottaa sitten oman osansa pois, ettei riitä enää pelkkä myynti, ja sitten taas, että se, joo, sit se tippuu se hinnat taas laskee, joo, niin, jos sä menestyt, niin, niin ihan nimeltä mainittu, niin esimerkiksi tämä Storyville-klubi on niin tehnyt tämmöistä touhua, mikä on hyvin kyseenalaista toimintaa. Joo. Niin kun, niin kauan kun soittajat siihen suostuu, niin kauan sitä tapahtuu. Se on se ikävä juttu. Joo. Tota noin, oletko sä koskaan mitään apurahoja anonut? Olen on saanutkin ja siinä mielessä ei ole todellakaan mitään valittamista. Et Suomessa on niin toi apurahasysteemi kyllä aika moinen. Tai ehkä Skandinaviassa. Joo. Voisi sanoa, että niin kuin, sanotaan Keski-Euroopan maissakin, saati sitten jossakin kapitalismin kehdossa eli Amerikassa, niin että ei ole mitään tämmöisiä systeemejä olemassa, ei ole tämmöisiä tukimuotoja. Että Suomessakin siinä mielessä aika hienosti tuettua. Joo. Oletko sä jotain niin kuin tiettyä projektia varten vai oletko sä jotain tämmöistä pidempiaikaista saanut? Mä oon sekä että mä oon saanut yleensä noin enemmän olla semmoisia projektiluontoisia tai sitten niin kuin just niin kuin johonkin levyntekoon, joo, ja tota, ja sitten esimerkiksi semmoisen sävellystyöhön sillä tavalla, että tekee jotakin hommaa ja tietää sen, että niin mitäs pystyy tekemään niin kuin rauhassa, joo, koska ei pysty ottaa sitten keikkoa, vaan se pystyy tekemään jotakin isompaa juttua. Joo. Että jos sä haluat esimerkiksi pari viikkoakin rauhoittaa, niin tota, tai kuukauden, niin ilman apurahaa se on aika kylmää kyytiä, että niin kuin, niin näistä hommista jää niin paljon säästöä, että pystyisi edelleen säästöillä, niin tota, se on siinä mielessä niin semmoisia, että on niin kuin apuja, että pystyy tekemään sen matskun esimerkiksi levyä varten. Joo. Kaikessa rauhassa. Tota, muuten kyllä sitä joka tapauksessa tekee, mutta niin se kestää huomattavasti kauemmin. Niin, että siihen pystyy rauhoittumaan siihen tekemiseen. Niin. Tai jos on tilattu, mutta niin kuin usein nykyään tilataan, mutta siitä ei makseta.
niin. Pyydetään tekemään, että jos mahdollista. Niin... Maksetaan vasta, kun se on valmis. No ei oikeastaan silloinkaan, että se, niin kuin, tota, se voit odottaa teosasta rahaa, että niin tämmöisenkin on nyt ihmiset suostunut että, niin kuin, tilanteen takia, niin ja mä oon itsekin suostunut siihen, että pyydetään johonkin tota, sanotaan esimerkiksi Umotilan biisin, millä raha maksaa sitten biisistä, mikä on aika ihmeellinen tilanne sekin, kun ajattelee, että niin, tota, maksaa puhtaaksi kirjoituksen, sä saat itse, niin tota, toivottavasti joskus teostorahaa sit siitä, jos sitä esitetään paljon ja, tota, ja tota, sit muuten ei se työstä kuin pennikään. Siinä mielessä niin, tota, semmonen avuus on tuommoista paikalla, että jos sä teet, sä soitat jonkun viuden kappaleenkin, niin ei se ihan tosta lonkalta tulisi. Niin, siihen täytyy paneutua kunnolla. Jonkunlaisen, että sä voit vanha nimeä sinne alle. Niin. Aina sitä voi tehdä kaikenlaista niin, tolleen, niin, niin sanotusti ammattimaista, mutta niin kuin, mitä selkeä siinä on sitten. Mm. Joo, tota noin. Mitäs sulla on omat tulevaisuuden suunnitelmat? No tosiaan, mä sanoin, että valin tuossa niin paperilla oikein sen takia, kun sitä on niin huono muistinen. Niin just tosiaan, ja mitä tulee nyt levyjen, toi äsken mitä mä mainitsin, niin se tulee marraskuussa ulos. Sitten onko siinä ihan sun itse tekemiä kappaleita? Ne on suurimmassa osassa mun kappaleita. Tuleeko se yksi tai kaksi, kaksi ainakin, joo, tuon Heinilässä on yksi kappale, sitten yksi standardin biisi. Joo. Sitten muuten siinä on niin paljon kuin mahtuu, mun 10 kappaletta sitä varten olemassa. Niin. Sitten tulee tota, yksi semmoinen jo vähän aikaa sitten äänitetty levy tuolle Storyville, tanskalaiselle merkille. Mm-hmm. Se oli Terko Jukka ja Pyysalon Severi ja Siikasarja Erik. Se on puolikas CD. Sen toinen puoli tai muuta, mutta se on niinku Suomessaaren projekti. Joo. Niin sä oot mukana siinä. Siinä on mukana, joo. Joo. Soittamassa pari biisiä kanssa sitten siinä. Joo. Sitten ne tulee tota, Umolta tulee semmonen, missä mä en oo soittamassa, mutta myös se jotain mun musiikkia tulee ton Naksoksen kautta ulos uutta suomalaista jatsia. Sitten semmonen Zone-yhtye, jossa on 10 miestä, niin sekin on tehty jo 3 sitten tuommoiselle Soul Note-nimiselle firmalle Italiassa, se on semmoinen Soul Note Records. Mm. Niin siinä, sen pitäisi tulla ulos tässä nyt milloin vaan. Mm. Sitten niin tota, ehkä ensi vuoden puolelle se menee tämmöinen kvartetti, kirjoittanut kvintetti, mutta kvartetti, se on 4 ihmistä. Mm. Niin Dave Liebman, Andres Jormi, Jukki Suotila ja meikäläinen tehtiin semmonen kimppahomma tuossa toukokuussa äänitettiin, että niin jokainen teki muuten 5. Joo. Sitten tehtiin 3 keikkaa ja 1 nauhoitus. Niin se tulee kans ulos ilmeisesti tuolla Civicsin Jazz Fever-merkillä ainakin. Mm. Ja tota, sitten toinen Umo-levy, mikä tulee, en tiedä vielä firmasta, mutta se mikä tehtiin tuon just Tim Hagensin kanssa, jossa on tota, tuon Miles Davisin sähkökauden musiikkia. Joo. Niin se on kanssa jossain vaiheessa tulolla ulos. Sitten mulla on semmoinen trio kuin John's Sons, jossa soittaa Uffe Krugfors ja Onaskarin makeen meikään. Meillä on kanssa levy ollut tehtynä, että se pitäisi saada vaan markkinoitua myytyä jollekin. Levy-yhtiölle. Että tota, et matskuu on kasassa. Joo. Että tommosia noin, niin kun, mitä on silleen ihan selkeästi ulos tulevia juttuja, jotka on tehty ja jotka ei ole vain suunnitelmia. Että niin sitten niin nuo suunnitelmat on semmoinen asia, että mä oon niin taikauskoa, että mä haluan niistä puhua. Niin. Mä menen yleensä mönkään, kun puhua niistä. No näinhän se monta kertaa kyllä on. Nimenomaan taikuus. No mitkä sun mielestä on suomalaisen jatsin tila tällä hetkellä? Joo, siinä on 2 juttua, että se toi siis taso on noussut hirveästi ja sitten myöskin toi mitä mä sanoisin, toi ilmaisuskaala sille, että on hyvin hyvin monentyyppisiä bändejä onneksi olemassa, että kaikki ei vedä semmoista samanlaista tyyliä. Ja tota, vaikea tietysti enää sit sanoa, että mikä niistä on sitten jatsia ja niin. mikä on mitäkin, mutta niin kuin, mikä sitten jats on, mutta niin kuin, sanotaan sille, että jos on pääpaino kuitenkin improvisoinnilla. Niin. Ja tota, ei nyt välttämättä instrumentaali ilmaisu, mutta usein se on instrumentaali. Kyllä nykyään vokaaleja käytetään ja
vokaalina ihan oikeita lauluakin, mutta kuitenkin itse jatsipoolento ei ole semmoista niin kuin ihan traditionaalista jatsipoolentoa, tai siis swing-pohjasta tai bebop-pohjasta. Sillä on niin kuin just tuommoista toisenlaista, paljon niin kuin rock, pop ja etnisen musiikin ja ambient musiikin elementeistä otettua. Nyt semmoisen ison haarukan jatsahalle niin kuin mahtuu aikaa monet tyyppistä hommaa. Se, ja monet niistä on tosi hyviä. Et siinä mielessä niin paha mennä niin kuin vertaamaan, koska niin kuin mun mielestä nämä edustavat niin kuin ihan omia tyylilajeja. Yleensä lehdistössä ne luokitellaan, että ne on kaikki jatsia, mutta niin, tosiaan, mitä se jatsi sitten on, niin se on eri juttu. Mutta se on siinä mielessä tosiaan paljon hyvää soittoa. Mutta sitten just tämä toinen juttu, niin tämä keikkatilanne, tai lähinnä just tämä palkkiopuoli, että se on niin kuin just tuossa niin omituissa kantimissa, mutta sanotaan silleen, että on niitä huonompiakin maita tällä hetkellä. Niin, siis naapurimaa on merkillisissä kantimissa, ja sitten miten mä hyvin tiedän esimerkiksi Hollannin kavereilta niin tilanteen, niin se on todella surkea. Että se vaihtelee. Se meni täälläkin niin kuin sitten vähän niin kuin ylös alas. Joo. Mut niin kuin se on just silleen, että kun vanhoja mestoja kuolee tai niin kuin niitä pannaan kiinni, niin uusia tulee tilalle sitten enemmän tai myöhemmin. Että niin, että kyllä sillä tavalla kuitenkin niitä soittopaikkoja sitten on. Niin, kyllä niitä tulee. Joo. Mut sitten niin kuin sanotaan silleen, että se sitten myöskin se, että festivaalin keskeinen ilmiö, se on yksi juttu, että se on niin festivaalin ulkopuolella toi touhu on niin kuin hyvin vähäistä nykyään, että niin tuollainen klubitoiminta on niin kuin on vähentynyt tavallaan, että niin kuin ei Suomessakaan kuin 2-3, siis Turussa yksi, Jyväskylässä yksi ja Helsingissä nyt voisi laskea tuon Storyvenen jonkunlaisen jatsklubiksi, niin on olemassa. Niin. Silpä ne on oikeastaan. Ja sitten kaikki nuo muut on ihan satunnaisia. Niin, että silloin tällöin vaan. Joo, ja täysin jatsit on tuen varassa. Että joo. Ne ei yksin yleensä pysty järjestämään oikein yhtään mitään. Mm. Ja ne keskittää kaiken voimavaransa noihin festivaaleihin sitten, mitä ne tekee. Ne on joku pikkufestari sitten jossain vaiheessa kesää. Joo. No niitähän on kesällä varmaan joka viikonloppu. Niitä on useampiakin. Että joo. Se on todella hurja. Eikö se ole 30, jos mä jostakin joku mulle kertoo täällä. Joo. Suomessa vuoden aikana. Kyllä niitä aika paljon kyllä on. Jatsitapahtumia. Se on ihan sama juttu, niin kai niin kuin eri puolella, että se on mennyt siihen. Et siinä mielessä se on sitten just tämmöistä, että se onkin luontos sitten, toi live-esiintyminen. Joo. Et sitten niin kuin just talvisaikaan se on sitten niin kuin vähän toisen tyyppistä toi ihmisten toimenkuva sitten, että kuka mitäkin tekee. Silloin sitten keskitytään säveltämiseen ja levyttämiseen. Ja niin, ja kuka mitäkin tekee, joo, jotka opettaa päätoimisesti ja tämmöistä näin. Se on ei kullakin. Joo, mutta hyviä muusikoita on. Hyviä muusikoita, että se on niinku hieno juttu. Ilmeisesti opetus on kyllä. On siinä mielessä, koska niinku just niin aktiivimuusikot, jotka on itse niinku koko ajan tuolla framilassa tavallaan ja lavoilla, niin ne opettaa. Joo. Just niin kuin itsekin sillä tavalla niin pikkusen puheessa, että on semmoinen niin kuin kiinnekohta siihen niin kuin nuorempaan porukkaan. Ja sitten sit tavallaan just niin kuin tämmöinen sanonta on, että tämä on huono käännös englanninkielistä, mutta niin kuin jazzmusiikki se on tavallaan niin kuin suullinen traditio, että se välittyy vähän sillä tavalla, en nyt sanoisi, että mestari kisälli, mutta kuitenkin sillä tavalla, että se on kokemus. On sitä, mitä pystyy neuvoa nuorempaa kundia, niin kuin välttämään virheitä. Siis ei niitä soittovirheitä, vaan niin kuin sanotaan tämmöisiä ajan haaskausasioita niin. Tämmöisiä näin, ja kertoo omia kokemuksia ja näyttää niitä, imitoimaan virheitä ja imitoimaan toisen ihmisen soittoa kenties. Niin kuin sillä näyttää, mikä se ero on, että huomaa sen, että niin kuin joku ihminen on sen verran pitkällä esimerkiksi pystyy vaihtamaan stylea halutessaan. Itse ei ole vaan semmoinen niin kuin ehkä yhden tyylin porskuttaja, mikä sinänsä sekä ei ole yhtään huono asia, mutta niin kuin, että tällä tavalla sä pystyt niin kuin neuvoa vaikka kaveria ja voittaa sen luottamuksen tavallaan. Että, se on tässä niin kuin ihan tosissaan tässä puuhassa mukana.
En voi vaan värittää sitä, että mitä sä itse näet. Niin. Kuulemiset ja omia kokemuksia. Se on tärkeää. No niin, ihan hyvä. Kiitos sulle oikein paljon. Okei. Okay.